Okay. Mandala va online con suo pari. That's a yes. Nää, en mä käytä potioneita. Mä haluan, kun mulla on kaksi Endurance potionia, mä haluan käyttää niitä Brainia vastaan. Vittu, mä väistelen sun flareja täällä, kun ne tuntuu vihollisilta. No, tässä on kysy. Itse asiassa on Endurance aika. Tätä bossia aivan perseestä väistellä tässä seuraavassa faces. Mä en sit vieläkään tiedä kuinka tätä väistellään. Mä en tiedä kuinka se mekanismi toimii. Ei, mä oon okei. No, itseasiassa mä ehkä ratkaisin se. Okei, okay, mä ratkaisin se. Mä oon Nero. Giga Braini. Se tekee sen liian nopeeta. Okei. Okay. Tuliks se suku? Ei. Sehän on vaikee osua nyt. Siihen on. Häh, 69 damage, let's go. Oh my god. There we go. Yo DJ, put a nitty back to the record baby, and give me this shit right now!